Patakakkosen aiheita kautta aikojen on ollut voileipä pöydästä syöminen, tai onko se sitten leikkelepöytä taikka alkuruokapöytä, kylmäpöytä, millä sitä nyt kutsutaankaan. Suosituksi nämä voileipäpöydät ovat tulleet nimenomaan laivoissa, ja nyt me lähdemmekin täällä ihan laivan ytimestä liikkeelle. Olemme keittiössä ja lähdemme tutustumaan, kuinka voileipäpöytää valmistetaan ja kuinka siitä sitten syödään. Vierelläni on täällä Taneli Haapanen. Mitenkäs tänä päivänä kuulee tämä voileipäpöytä? Onko se vielä yhtä suosittua kuin ennen vanhaan? Se on oikeastaan aivan yhtä suosittu kuin ennenkin. Ainoastaan nyt on pikkasen tullut tämä alakatteruokailu, mikä on vienyt sitä yksilöllisyyttä pois sen takia, että nämä ihmiset haluavat toisena päivänä valita ruokansa ja toisena päivänä he haluavat täyttää itsensä ja silloinhan he menevät ilman muuta voileipäpöytään, koska he saa sieltä valita näitä meidän herkkuja ihan niin paljon kuin haluavat. Eli tuota syöjiä riittää kummassakin salissa sitten? Kyllä, se on yläkertaa, missä meillä on voileipäpöytä, se on aivan täysi ja samoin on alakarttisali. No entäs sitten, kun laiva kulkee satamasta satamaan, niin mistä päin te hankitte raaka-aineita sitten? No raaka-aineet tällä hetkellä hankitaan puoliksi Suomesta ja puoliksi Ruotsista. Aina sen mukaan, että jos suomalainen on Suomesta saa, niin yleensä me kyllä suositaan kotimaista ja ostetaan Suomesta, mutta keskitalvellahan on semmoinen tilanne. Sitä ei saada muualta kuin Ruotsista, mihin tulee enemmän kaikki vientituotetta. Meillä on tässä nyt mahtava määrä erittäin hyviä vihanneksia. Mitäs Taneli, nämä salattivihannekset tässä, saako näitä nyt hyväkuntoisena jo kotimaasta tämmöisiä erikoisempia salatteja? Näitä saa oikeastaan puolesta välistä kesää lähtien saa Suomesta kaikkia tätä brise-salattia, samoin kuin rossosalattia, niin sitä saa erittäin hyvää. Ja ne on sillä todella, siis kotimainen on maukkaampi kuin mitä on nämä, mitkä on väkisin kasvatettu ja mitkä tulee tuolta jostain Hollannista tai jostain muualta kauempaa maasta. No miten paljon käytät esimerkiksi tällaista kuin kesäkurpitsaa? Kesäkurpitsa on tällä hetkellä erittäin suosittu. Sitä käytetään lisäkkeenä, sitä käytetään salatteen, sit sitä käytetään lämpimän ruoan lisäkkeenä. Me myydään ihan satoja kiloja viikossa sitä. Entäs sitten sanotaan, että kotimaassa on näitä herkullisia erilaisia sieniä. Tässä meillä on edustettuna nytten herkkusieni. Mitä muita kotimaisia sieniä käytät? No kotimaisesti tietysti näitä käytetään herkkusientä paljon, sitten samoin on siitakesieni ja sitten näitä on sekasieni. Keltasientä käytetään suolattuna, että purkissa kuivattuna ja korvasienihan on yksi erittäin yleinen tuote, mitä käytetään laivoilla. Nyt kun mä toivoisin sitten Taneli, että selvittäisit tästä tämän nipun, että mitä tässä on. Mä uskon, että se on monelle katsojalle tuttu, mutta yhtä monelle vielä ihan outo asia. No tässä on ensimmäinen puska on salvia. Sitä me käytämme ne kaikkien salaattimausteina, samoin me käytetään näitä koristeina. Tässä on minttun lehteä, mitä käytetään enimmäkseen koristeena. Sitten siinä on rosmariini, mitä käytetään mausteena. Nythän on näin tuoreet mausteet tullut. Ne on oikeastaan todella yleisiä tällä hetkellä. Mites? Siinä on sitruunamelisa. Ootko vaimolle vienyt tämmöistä kukkaa koskaan? Juu, ja erittäin mielissä, kun vie edes jotain kukkia. Se on ihan. Joo. Entäs näitä sitten, tuleeko näitä Suomesta päin näitä yrttejä? Kyllä. Suomessa tällä hetkellä saadaan oikeastaan kerran viikossa yrttejä. Ne täytyy etukäteen tilata, koska nämä yrtithän on semmoisia, mitkä ei säily kauan. Ne kuivaa, vaikka niitä yritettäisiin kuin pitää vedessä ja noin, niin sen takia niiden kuljetus on hankala. Joo. Et me otetaan molemmista, Suomesta että Ruotsista. Kuule, montako salattia tuommoiseen seisovaan pöytään sitten yleensä rakennetaan? Tämä on näin yleensä 6, myöskin sen jälkeen vihannesparit ja vihannekset. No kuinka suurta osuutta täällä laivalla näyttelee kalasalatit ja äyriäissalatit? Yleensä on pääasiassa aina yksi kalasalatti, mutta sitten toisina voi olla muitakin. Ja äyriäissalatti mukaan luettu. Joo. Nyt mua rupeaa kuule kauheasti kiinnostamaan. Mä kokeilin nimittäin ottaa sun terävää veistä, että se on hirveän terävä. Että miten tuota kurkkua tuosta lähtee menemään palasiksi ja lähdetään katsomaan, mitä tähän salattiin tulee. Eli tämä kurkku on yksi niitä tuoreita vihanneksia, mitä? Tämä on yksi. Sitten äyriäissalaatin yleensä niin on mietoja vihanneksia. Mä olen toiseksi palannut herkkusienen, sitten Amerikan kaalia ja äyriäiset. Joo. No mitenkäs
Kotimainen kurkku on tietysti se kaikista maukkain vai? Se on maukkain. Se on kysytyin. Ai se on kysytyinkin oikein. Mitenkä käytätkö tässä muuten sellaista, kun näitä avomaankurkkuja? Onko teillä kuinka suosittu se sitten, kun avomaankurkku tulee mukaan? Tätä ei yleensä ei käytetä, että se on sitten lähinnä avomaankurkkua käytetään suolakurkkuna. Joo, siinä yhteydessä. Ja siinä oli kurkku ja sitten tulee tuore herkkusieni. Tuore herkkusieni. Ja ihan laitetaan noin raakana mukaan. Raakana tai sitten valmiiksi marinoidaan. Mihin liemeen se tämmöistä herkkusientä sitten marinoidaan? Tää on yleensä laitettu öljy, etikka, marinaadi. Tummuuko se kuinka paljon siinä muuta? Näin kun laitetaan välittömästi kastike, niin tämä ei tuota tummu, mutta jos tää nyt on vähän aikaa, niin tää on sitten tosissaan musta. Joo, mutta entäs se marinaadiherkkusieni, niin kuinka tummaksi se tulee? No me yleensä aina laitetaan niin joka vuorokausi uusi. Ai että sekin se myöskin tummuu nopeasti. Just. No miten sä oot tämän herkkusienen puhdistanut, kun tää näin siistiä, tässä ei ole yhtään mullan nokaretta mukaan? Tämä on kylmässä vedessä välillä vedellä pesty kunnolla. No entäs sitten? Mitä muuta herkkua sulle tähän salattiin tulee? Tässä on niin monenlaista, että... Laittaa katkarapuja. Se oli katkarapuja. Onko tämä pakasteista vai? Nämä on tuoreita katkarapuja. Kuinka paljon sinä näitä tänne humpsalta? No, vaikka puolet. Puolet tästä. Entäs sitten? Mitä muuta tulee? Sitten on simpukkaa. Laitetaanko nämä kaikki? Nämä voi laittaa puolet myös. Puolet myös. Se tulee nopeasti niin tummaa. Onko tämä tölkkisimpukkaa tai? Tämä on pakastesimpukkaa. Ahaa. Entäs sitten? Sitten voidaan laittaa hummeria. Sitä sinä varmaan palotteletkin sinne. Sitä vähän palottaa. Onko tämä nyt ihan tuoreesta keitetty vai? Tämä on tuoreesta keitetty. Saatko sä tuoretta hummeria läpi vuoden? Kyllä. Ahaa. Ja siinä on oikein pyrstöä. Tässä on pyrstöä. Mitäs kuule hummeri maksaa tänä päivänä noin suurin piirtein? Jos otetaan Helsingin torilta tai Tukholman torilta kilohinta, niin mikä se lienee? Onko 100 markkaa? Ei tarve riittää. Ei varmaan riitä. Se on sen verran arvokasta tavaraa. Eli jos tätäkin salattia syö, niin siinä tietää niin kuin rahakasta tavaraa syövät. Kyllä. Noin, siinä oli hummeria ja se oli saksetkin on aivan isot näissä hommissa. Kyllä. No sitten kuule, siinä on, mitäs kiekkoa tämä on? Tämä on mustekala. Joka tämä vaikuttaa niin kuin sipulilta olisi. Niin, tämä on käsitelty pannulla jo paistettu ja maustettu. Ihan noin öljyssä vaan kypsynyt? Öljyssä kypsynyt. Mitäs sä tälle teet? Paatko sen suoralta tänne vai? Suoraan voi laittaa ihan. Aha, sen. Joo. Siinä oli mustekalaa. Ja sitten mitä muuta? Kastikkeen. Sä sekoittelet kastikkeen ja te teette kastikkeen täällä itse vai? Kyllä laitetaan kaikki. Joo. Sokeria tässä ei ollut? Ei ollut sokeria. Joo, tämä on hyvin tärkeä asia silloin kun diabeetikot tulee sun seisovasta pöydästä syömään, niin on hirveän innokkaita kysymään, että onko sokeria. Niin varmasti, niitä on. Niin paljon kyselijöitä. Aha, että näitäkin asioita kysellään. Kyllä. Ja teillä on palvelu siihen sitten paikallaan aina. Kyllä on. Ja siinä oli tuollaista rapeaa salaattia, joka menee sitten pieneksi suikaleeksi. Tuleeko siitä niinku tälle peti sitten? Tälle tulee peti, että se vähän ei tule niin voimakkaan makune. Noin. Käytätkö sä tähän tätä punaista salattia koskaan vai täällä on vähän liian pistävän makuun? Toisinaan käytetään, mutta ei mielellään, koska se on kitkerä. Onko tämä nyt tästä vaan kumottavissa? En voi kumota siihen ihan valmiiksi. Ja sitten sinä lähdet vähän niin kuin koristelemaan tätä. Täältä tuleekin oikein hyvän näköistä. Monta kertaa salaatit on jotkut sanoneet, että ne on niin sössön näköisiä, mutta tässä ei ole mitään sellaista sössömäisyyttä tässä nyt. Tässä on sattumat selvinä paloina, niin kuin sanoin. Helposti salaattiin, jos laittaa monenlaisia raaka-aineita, niin silloin niistä tulee niin epäselvän näköisiä, että monet aina kyselee, että mitä tämä on. Niin, että parempi on, että on vähän niin kuin... No niin, ja siitä tuli sitruunalokka. Minun vatsani kaipaa näitä. Entäs nämä? Mitäs nämä oli? Nämä on tuoreita keitettyjä simpukoita. Kuinka kauan keität tällaista simpukkaa? Näitä ei tarvitse keittää kuin noin 2 minuuttia. Ahaa. Voimakkaassa kaaliimessa, missä on myöskin valkoviini. Näillä merillä kalat ja laivat ui samassa vedessä ja mitenkäs Pertti, onko monta uistinta tuolla perässä menossa? No ei ole uistimia perässä, että me luotetaan näihin sen alan ammattilaisiin ja pyritään keskittymään tähän jalostuspuoleen. No kuule, nyt jos lähdetään siitä, että sen alan ammattilaisiin, niin mistäs päin nämä lohet yleensä sitten tulee? Nämä lohet on tällä kertaa tätä Itämeren lohta.
Elikkä ihan, onko Itämeressä näin isoa lohta? Kyllä, siellä vielä löytyy näin isoja. No kuule, jos ei yhtään kalajuttua jutella, niin minkä kokoinen tämä on? Tämä on 9 kilon lohi. 9 kilon? Se on kyllä aika mahtava. No tämä on jo sitten niitä kalliimpia kaloja melkein, voidaan sanoa. No tämä on kalliimpia kyllä, noita merianturat ja Pohjanmeren kalat on vielä vähän hinnakkaampia. Ai niin, juu. Ruotsissahan arvostetaan tosiaan näitä kampelakaloja hyvin paljon. Mihinkäs kaikkien tällaista lohta sitten käytetään tässä keittiössä? No, suurin määrä tästä lohesta menee tähän seisovan pöydän raavattavaksi kalaksi. Ja sitten osa käytetään alakartannoksissa, savulohta ja haudutettua lohta, loistelohta. No entäs sitten kuinka paljon tällaista kalaa uppoaa vuorokauden aikana tästä asiakkaiden suuhun? Me on joskus laskettu tätä keskiarvoa noin vuosiperioodilla, niin 80 kiloa on aika lähellä tätä päivittäistä. Elikkä tämmöisiä kaloja menee sitten 8-9 kappaletta? 8-9, kymmenkuntakin saattaa. Mutta sehän on aikamoista kalasaaliin kulutusta sitten. Mikäs on se yleisin koko näistä lohista? Yleisin koko on 4-5 kiloa. Elikkä tää on nyt tällainen kuningastyyppi oikein? Tää on oikein kuningas. Mitäs pidät tämän kalan väristä? Minusta tässä on oikein kaunis väri. Väri kun se suolataan, niin se näyttää oikein punertavalta. Miltä se Tarjan veitsi tuntuu, kun siinä sormet on veitsen terällä? No, hyvältä tuntuu. Kuka sen on muuten erottanut? No, minä ja pojat vähän auttanut. Aha, no se on ihan kiva kuulla, että tytöt erottaa veistä. Katsotaanpas, miten se tuohon lohen pystyy sitten. Mites kauan tällainen lohi on graavisuolessa ollut? No, yleensä edellisenä päivänä tai sitä edellisenä. Ja mitenkö tässä meillä on nyt tämä tuommoinen 9-kilonen lohenfile? Menikö oikein noin paino suurin piirtein? No, taitaa olla vähän reilusti sanottu 90. No, aha. Ehkä. Mut kalamiehen juttuja jompaa kumpaan suuntaan. Mm. Mitä kaikkea sulla tässä graavisuolauksessa on ollut niin kun makua antamassa tähän loheen? No, karkeeta suolaa ensinnäkin ja... Kuinka paljon tällaiselle fileelle? No, sanotaan semmonen kourallinen. Onko tuo sinun koura vai känny vai mikä, miksikä tuommoista voisi sanoa? Tuota nyt ei oikein kouraksi voisi sanoa, mutta onko se sinun tuon kämmenellinen sitten? No, sanotaan minun kämmenellinen. Joo, selvä. Entäs sitten mitä muuta kuin suolaa? No, sokeria ja myös hienoa suolaa hiukan. Ja sokeri on tärkeä. Sitten joo. Rouhittua valkopippuria. Entä käytätkö muita pippureita kuin valkopippuria? No, mä en käytä muuta kuin valkopippuria. On se tuo käden taito, sitä on kaikki kiva katsoa, kun tuolla tavalla tulee noin nättiä ja herkullisen näköistä syötävää tuossa. Kuinka monta kiloa sinä päivittäin tätä lohta leikkaat? Jaa. Noin suurin piirtein. No, 50, 60, 70 kiloa varmaan. Tässä pöydässähän on monenlaista mätiä ja silakkaa ja kirjolohta. Mitäs tuota tällainen pöytä maksaa, jos tästä syömään ruvetaan? Se maksaa sen 6-70 markan paikkeilla tämä. No pöytä. Ei siinä kyllä hintaa paljon ole, jos siitä vatsassa täyteen syö ja ihanasti mediumiksi paistettua paahtopaistia. Ja sen kanssa sopii valtavan hyvin tämä sienisalatti. Mitäs tässä salatissa on kastikkeena? Tässä on creme fraise ja sitten tässä on kermavaahto, pikkasen kevennetty kermavaahto ja se on tätä haapasientä. Aha. Haapasienestä tehty. Elikkä kotimaista hyvää sienestä. Kyllä, sitä on. Ja tuo paahtopaiste oli kyllä niin hyvän väristä, että siitä varmaan moni pitää, mutta minkäs kerran kuule tarjoat sitten tätä viinimarjahyytelyä, tai mitä hyytelyä tämä nyt on kuule? Se on pihlajamarjahyytelö ja sitä on tarjottu tämän savukalkkunan rinnan kanssa. Mistäs noin iso kalkkunan rinta? No se on Israelista tullut tämä rinta, että se on sieltä saapunut. Ja sitten me katsomme tuosta seuraavan lihaleikkeleen. Täällä on tällaista savustettua lihaa ja mitäs lihaa tämä on kuule? Se on poronpaistia, kylmäsavu poronpaistia. Se on hyvän näköistä viipaletta, isoa viipaletta. Mitäs pidät nykyään kylmäsavu poronpaistin suolasta? No, se on edelleen liian suolasta, mutta hiukan on pudonnut, ettei siinä kai vissi ole enää kuin 5% suolaa. Niin, ne sanoit, että se on joka ihan kolmessakin jo. Mutta ei kaikilla. Mikäs tämä salatti on? Tämä on punajuuri pipariuurisalatti. Ja sopii tuon kanssa hyvin syötäväksi. Kyllä, se menee erinomaisesti. Täällä on sitten perinteinen lihahyytelö ja sen kanssa hän on tarjottu näitä etikkavihanneksia. Kyllä. Mitä lihaa tässä hyytelössä on mukana? Siinä on. Se on oikeastaan tehty kokonaan, että se on vasikkaa ja
nautaa, semmoista vähän isompaa vasikkaa pistetty joukkoon. Ja sitten se on keitetty. Se on, tavallaan tehdään meitä itsellään. Se on meidän oma reseptin mukaan. Ja näiden kanssa sitten syödään leipää ja... Leipää ja voita ja perunaa. Nyt sitä ollaan niin kuin puulla päähän lyötynä runsaan seisovan pöydän ääressä. Mites Tom, jos sinä tulet tällaiseen pöytään, niin mitä sinä otat ensimmäiselle lautaselle? Minä aloitan kyllä mädillä. Täällä meillä on nyt esimerkiksi kirjolohen mätiä. Näin pieni kikkara ja sitten hakattua sipulia. Sinä pidät sipulista. Ja smetanaa. Ja siinä se ensimmäinen lautanen onkin. Sinä menet pöytään ja syöt leipää ja mädin. Kyllä. Entä sitten, jos sinä jatkat sitten tätä pöydästä ottamista, mikä on seuraava asia? Ehkä kokonaisia katkarapuja muutama. Ja siellä näkyy olevan Rhode Island -kastiketta vieressä, että se niiden kanssa. Nämähän on oikein jättirapuja vai? No ei kai ne jättirapuja, ne on kyllä ihan normaaleja, ehkä suuren kokoisia katkarapuja. Niin, minä vaan ajattelin, että kuule harvoin tällaisia näkee näin isoja. Mitäs, minä olen valinnut tähän tällaisen leivän, mitä mieltä olet? Vaalea leipä katkarapujen kanssa sopii erittäin hyvin. Nyt on liattu 2 lautasta, sormet ovat vähän likaiset. Mites nämä käydään puhdistamassa? No nykyään käytetään nykyajan konsteja, eli sä saat tällaisen kosteuspyyhän mutta. Kiitoksia. Tällä sitten pyyhkäistään käsi ja käytetty jätetään sitten likaiselle lautaselle. Nyt on sillä tavalla niin, että mieli tekee vielä kalapöydästä ottaa jotain ennen lämpimää ruokaa. Mikä on seuraava? Tässä vaiheessa ehkä vähän äyriäisiä. Meillä on täällä ylhäällä äyriäissalaatti, katkarapuja. Siellä on sinisimpukoita. Yritetään kalastaa yksi sinisimpukka sinne, etteikö noin. Ja sitten siellä on näköjään myöskin mustekalan renkaita. Ja ehkä tähän samaan lautaseen vielä vähän graavilohta. Tällainen siivu tänne. Graavilohen kanssa vähän sinappikastiketta. Ja aivan. Jos mieli tekee, niin sitruunalohko äyriäisten kanssa. Siihen tulikin nätti kokonaisuus. Nyt tästä on vielä niin kuin perinteinen silli syömättä kokonaan. Olisiko sen paikka nyt? Joo, tietysti sillihän on perinteellinen, ehkä perinteellisin kaikista voileipäpöytä ruuista, että siitä vaan pari sorttia. Tämä on jonkinnäköinen majoneessipohjainen kastike, missä on tilliä joukossa. Tuo on ihan etikka, liemi. Sopii minun vatsalleni erittäin hyvin. Ja sitten tietysti mahtuu vielä näitä silakkarullia. Nehän on ai. Perinteellistä voileipäpöytä herkkua. Aivan ihanan näköinen. Sopisiko tähän nyt sitten lisukkeeksi perunaa? Kyllä sillin kanssa perunaa. Taikka entäs sitten rosolli? Rosollia. Minun tekisi mieli sitä kovasti. Joo. Otetaanpa sieltä pieni tämä ihana syksyn salatti, jossa on punajuuret ja kaikki mukana. Ja tuolta vielä sellainen pieni. No, mitäs nyt? Nyt rupeaa tuntumaan siltä, että on tullut tiskiä kovasti. Oletko tuollaisena hovimestarina pahoillasi siitä, jos liataan lautasi? Ei toki, vaan tarkoitus onhan, että käy monta kertaa voi leveä tässä. Ja 4, 5, 6 kertaakin voi käydä noukkimassa vähän kerrallaan, eikä sotketa eri ruokalajeja keskenään lautasella. Silloinhan kaikki maut häviää. No tämän kalavalikoiman jälkeen sitten voi vielä ottaa tuolta tosiaan sitten kerran lihaa. Ja sen jälkeen me kai siirrymme sitten lämpimään pöytään. Sopii erinomaisesti. Mitä tämä merkitsee, Taneli, sinulle? No, tämä merkitsee minulle ehdottomasti ruoan haaskausta. Että jos otetaan tällä tavalla, niin se on todella kammottavaa. Kuinka yleistä tämä on? Tämä on tällä hetkellä vielä liian yleistä. Onko nämä sinun mielestäsi kauheimmat lautaset, mitä on koottu? No ei ehkä ihan kaikkein kauheimmat, koska tässä tulkuu kermavaahtoja ja mansikkahilloa, mutta kyllä tämä sieltä ääripäästä alkaa olla. No mikä sinua tässä harmittaa niin kuin eniten?
harvittaa se, että tehdään ensiksi hyvää ruokaa ja sitten ne maut ja kaikki sekoitetaan keskenään ja sen jälkeen sitä ei pystytä enää syömään, koska se ei maistu enää yhtään miltään tai maistuu liian monelta ja sitten se heitetään roskiin. Kuinka paljon tästä yleensä syödään tällaiselta lautaselta? No tästä syödään muutama haarukkapala. Osat syövät puolet, mutta yleensä ainakin yli puolet. Puolet menee haaskoon. Onko sillä ruualla, mikä jää lautaselle ja siirtyy salista pois, niin mitään käyttöä? Ei mitään. Se pistää suoraan roskiin. Meneekö se sijoille? Ei, meillä ei mene sijoille mitään. Se menee suoraan kaikki jätemyllyyn. Eli se on selvää haaskoa? Se on kaikki selvää haaskoa. Ja tässä tulee tässä sitten... tulee poroa. Mitä paikkaa porosta tämä on? Tämä on poros sisäpaistia. Ahaa, eli ihan parasta mahdollista. Kyllä. Ja hivenen jätetty roosaksikin vielä. Hieman. Pitääkö olla noin? No, minun mielestä pitää, ettei kyllä... Esimerkiksi ruotsalaiset matkustajat kyllä arvostaa sitä, että liha on hieman roosaa. Suomessa suomalaiset kieltämättä vähän vaatii kypsempää, mutta meillä sitä nyt löytyy kyllä. Että... Joo, mutta toivottavasti tämä meidänkin kulttuuri edistyy siihen pisteeseen, että opimme arvostamaan tällaista ihanan murea. Toivottavasti. Kuule, mitäs lisäkkeitä sinä suosittelet tälle porolle? Jos sinä rakennat tässä nyt tällaisen yhden lautasen, niin mitäs siihen laittaisiin? No tietenkin papuja ja kukkakaalia. Ja pavut on tuoreita papuja ja... No, minäpä laitan tänne kuule kukkakaalia ja peruna oli, onko tää raasta paistettua vai? Se on raaka paistettua. Ja siinä on hieman valkosipulia, että se on... Ai, no sittenhän se kävi aivan ihanasti. Entäs kastikkeet? Mitäs kastikkeita sinulla täällä on? Kastikkeena on tuossa paahtofileille, mutta herkkusien ja kastikkeet, mikä on hieman tomaattipyreellä höystettyä. Se antaa tommos ihana värisiä. Elikkä noin? Noin. Näetkö tällaisia lautasia kuinka monta illan mittaan asiakkaan vievän pöytään? No jos 5 näkee, niin hyvä. Kuinka monta täällä aina niin kuin illan mittaan käy syömässä? No suuri piirtein tuommoinen keskiväinen, tuommoinen 700. Mikä on se yleisin virhe noin sinun mielestäsi, kun arvostat yksilöllistä, herkullista, hyvää ruokaa? Olet panostanut siihen kaikki taitosi ja makusi. No se ehkä tosiaan, että käydään toi koko lämmin pöytä läpi ja tuodaan ne samalle lautaselle. Jolloin sitten on kala ja liha sekaisin ja kalan kastikkeet ja lihakastikkeet sekaisin. Ja silloin toisinaan mun työ on mennyt hukkaan paistien kastikkeiden ja paistien ja kalojen suhteen. Oikeastaan kaikkien suhteen, koska se ei enää voi maistua sille, millä se kuuluu maistua. Esimerkiksi tuo punaviinikastike, jonka minä tuossa kauhasta kaadoin, tuohon tiedän sen valmistuksen. Ja tiedän, maistoin sitä sormella, että se on erittäin ihanaa ja viimeisen päälle onnistunutta, vähän kalorista. Mikä on sen kastikkeen valmistusaika? Jos lähdetään ihan esivalmistelusta liikkeelle. No kyllä se vie useita tuntia, jos sä keität kaikkia kasaan, niin sun kissun ja eli kokoista. Ja kyllä se vie aikaa. Se vie aikaa 2 tuntia, jos sitä oikein hyvin teet. Entäs sitten se perussyykastikkeen valmistaminen, jos lasketaan sekin siihen mukaan, joka vie jo 2 vuorokautta? No se vie 2 vuorokautta tosiaan aikaa. Että periaatteessa sillä kastikkeella tulee sitä aikaa, että se on 2 vuorokautta suurin piirtein, jos sen kaikki on huomioon, että sä oot keittänyt liemet ja kaikki näin. Niin. Että kyllä se kokin sydäntä survasee, kun siellä on sitten lohta ja majoneesia mukaan. No vielä sanoa, että hieman. Niin Tom, nyt kun tänne ravintolasaliin tullaan seisovaan pöytään ja tän ensinnäkin useimmiten tämä tilanne on vähän niin kuin karjalauma laskettaisiin kevät laitumelle. Mitä sinä sanoisit tällaiseen ruokailutilanteeseen tulemisesta? No tällaisen voileipäpöytä ravintolaan tai seisovaan pöytään ravintolaan kun tullaan, niin ei kannata rynnätä heti pöydän kimppuun, vaan kannattaa käydä rauhallisesti pöytään istumaan ja tilaamaan juotavat ja sitten vastaan käydä hakemassa ruokaa. Mitä juomista sinä suosittelet tällaiseen monipuoliseen ateriaan, että syödään kalaa ja syödään lihaleikkelettä ja sitten otetaan lämmintä ruokaa ja sitten juustoa ja jälkiruokaa ja ehkä vielä kahvi päälle, niin mikä siinä olisi sitten suositeltava juoma? Jokainen tietysti juo oman maun ja tottumuksien mukaan. Perinteellisesti tietysti juodaan voileipäpöydän kanssa olutta, vettä, snapsia, sillien ja leikkeleitä. Sitten nykyään, kun myöskin on paljon lihatuotteita, niin kuin tuossa Carverin pöydässä kokonaisia fileitä ja sellaista, niin hyvä punaviini tietysti on hyvän lihan kanssa.
yleensäkin pitää kai valita sellaista, mitä itse tuntee mielekkääksi. Mutta ei missään tapauksessa kuitenkaan viiniä sillin kanssa. Se ei sovi. No entä sitten sellainen tilanne, että nyt kun näkee tämän ihmisen ryntäävän tänne ja hamstraavan, ja nyt kun tässä on todettu se, että hamstrataan paljon, niin loppuuko ravintolasta tai laivasta ruoka sitten? Onko se koskaan loppunut? Täytyykö sitä pelätä? Ei ruoka lopu laivasta, se on ihan selvä. Me tiedämme hyvinkin tarkkaan, miten paljon menee per matkaa, ja me olemme varautuneet siihen, että ruoka riittää, ja riittää varmasti. Minusta tuntuu, että hamstraaminen on kotoisin vieläkin näistä kula-ajoista, ja meidän selkäytimessä jollain tavalla on vielä tämä pula-aika, jolloin oli pakko ottaa kaikkia heti niin paljon kuin vain sai, ettei jäisi ilman. No entä sitten kuule, nyt kun on seurattu tätä valtaisaa ruuan tähdettä, mitä muodostuu. Otetaan lautanen täyteen ja 2/3 osa jätetään ruokailematta, syömättä. Ja sitten sitä ruokailijaa, joka ottaa kylmiä alkuruokia, 4-5 lautasta nätisti ja tyhjentää lautasen. Kumpi on kalliimpaa ravintolalle, se haskiin menevä ruoka vai se tiskaaminen, lautasten tiskaaminen? Lautasten tiskaaminen on tässä tapauksessa hyvin mieluisa homma. Tietysti tulee yhtiölle kalliimmaksi, jos heitetään pois hyvää ruokaa. Muutenkin tietysti epäesteettistä ja parempi on tiskata kuin heittää ruokaa pois. Ja sitten tässä kun me jäämme Tomin kanssa ruokailemaan, niin vielä muutama sana. Nythän monessa ravitsemusliikkeessä ja sitten laivoissa on näitä tällaisia ohjekirjasia, jossa kerrotaan selvästi, missä järjestyksessä ja miten voidaan ruokailla sitten pöydästä. Eli tällaista nopeaa lukutietoa saa. Eli ei tarvitse pelätä sitä, että itsensä tyhmäksi havaitsee. Mieluummin ottaa tietoa ja käyttäytyy asiallisesti niin itsensä kuin talonkin puolesta. Riitta on rakentanut tällaisen ihanan jälkiruokapöydän sitten tähän seisovaan pöytäkokonaisuuteen. Ja siinä on ensin juustoja. Mitä juustoja sinä tästä ottaisit itsellesi lautaselle? Näin herkullisen valikoiman jälkeen minä valitsisin ainakin niin nämä ranskalaiset juustot, mustapippurijuusto ja myöskin rokkorjuusto. Nämä riittäisivät minulle. Selvä. No kuule, entä sitten näitä erikoisruokavalioita? Niitähän on monenlaisia. Mitä kysytään eniten? Lähinnä on sokerittomat. Ja sen jälkeen monet muut, mutta näihin sokerottomiin ruokiin, niin näihin me ollaan myöskin keskitetty ja nämä on niin kuin pääpisteenä tässä jälkiruokapöydässä. Mitäs kaikkea? Siellä on tuollaisia rinkeleitä vai? Nämä on rinkeleitä, nämä on semmoisia murotaikinaa rinkeleitä, jotka on ilman sokeria. Ja sitten on sitruunamuffins, sitten on mansikkakakku, ja hedelmät. Hedelmäthän on tietysti sitten niitä, joita voi syödä. Ja täällä on jonkinlainen rahkajuttu. Onko sekin täysin sokeriton? Tämä on sokeriton rahka. Siinä on myöskin lappu, että kaikki näkevät sen, haluaa ottaa vai ei, tai sopiko. Ja myöskin hedelmäslaatti on sokeriton. Aha, sehän on aivan kiva. Mm. Sitten täällä on, onko tämä vanukas vai millä nimellä sinä kutsut tätä jälkeen? Tämä on aprikoosi vanukas tai aprikoosi vanukas. Joo. Ja sitten on ihana marjakiisseli täällä, joka on mansikkaakin on mukana siinä. Se aina vaihtelee, milloin on mansikkakiisseli, milloin mikäkin meidän puutamme.